No niin, tässä on laitettu eka vuota paikalle ja tässä on lähdetty nyt niin, että tapetin leveys kun on 53 senttiä, niin mä vedin viivan tähän 52 senttiä, laitoin sen vatupassin suoraksi ja lähdin tapetoimaan tämän suoran mukaan. Sen jälkeen mä leikkasin yläpään, reunat ja alapään nätisti. Ja nyt laitetaan seuraava vuota, niin nähdään miten se käy. Tämähän tapetin vettimisaika on vaan noin 2 minuuttia, niin saa tosi nopeasti laittaa seinää ja kuvio. Tässä on helppo kohdistaa. On niin selkeä kuvio. Se vaan katsoo, ettei me yhtään päällekkäin eikä jää mitään valkoisia raitoja. Yläpää ensiksi ja sitten suora veto alas ja sitten sivuille. Voin nyt leikata heti tämän yläpään. Eli mä käytän tämmöistä leikkuria ja noin.